Kyllä heti on kalaa. Siinä ensimmäinen muu. Ei vielä pure. Menee vielä vähän aikaa ennen kuin se pääkutu tulee. Että ei ole niin paljon vesi jähtynyt. Täytyy vielä katsoa, oliko vete lämpöistä kaloa. Tämä muikku on viime vuoteen verrattuna. Tämä on melkein puolta suurempi. Se on kasvanut kyllä hyvin. Tällaista taisi olla verkkoissa tavallaan, että se olisi otti hyvää kokea. Tässä nytkin tulee kilo, ainakin tulee muikkua. Siinä on ensimmäinen kuha tälle päivälle. Ei liikaa anneta. Ei ensimmäinen ja viimeinen. Ei se kauheasti sieltä kiinni. Aika möykäli. Nyt täytyy oikein antaa komea hauki. Varmaan tommonen 2 kilon. Ainakin 2 kilon.